tuition for. Maybe you should wish it more. No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontonoks ja tervetuloa uuteen videopariin. Ja tää video on jäänyt, että mä en oo enää jaksanut kirjoitella biisejä. Joo. Mä en oo enää tänä vuonna ollenkaan enää kirjoitellut biisejä. Alkuvuotesta kyllä mä kirjoitin jotain, mut sit kun se vaan lässähti. Yhäkin se vaan lässähti siihen. Mä päätin, että mä en enää kirjoita biisejä. Ja en mä tiedä miksi. Kai se jossain vaiheessa vielä tulee takas, mut en mä tiedä milloin. Kyllä mä halusin kirjoitella, mut mä en vaan nyt jaksa, koska niin. Kirjoittaminen tekee hyvää, mut en mä tiedä. Ai outo, että yhäkki se vaan lässähti se kirjoitusinnostus. Kyllä. Mä toivoisin, että se tulisi takas, mut en tiedä milloin. Yhäkki mä vaan. Mä en enää jaksa kirjoittaa biisejä. Mä lopetan. Ja niin. Alku keväästä taas se lössähtää siihen, että joo. Mutta joo, tai mitä otetaan olla nyt tässä sommaro. Ja kun katselen, niin tunnista enää sitä en. Ei laulua pienten lintujen, ei tuoksua kukkaasten.